Terve, se olisi Jusu täällä taas. Tosiaan tänään olisi vähän randomimpaa videoa. Tosiaan mä olin tutkimassa mun enon kuolinpesää. Ja sieltä löytyy tämmösiä suuria aareita. Suuria aarteita. Joo. Meillä on tosiaan gin. Ja jos me katsotaan tänne tarkkaan. Te huomaatte, että tää lonkeropullo on vuodelta 89. Se tekee tästä siis 35 vuotta vanhan lonkeron, että varmaan mielenkiintoisen makusta. Joku kyllä sanoi, että näitä pulloja on kierrätetty jo silloin, että on varmaan 90-luvulta, mutta mä en niinku ymmärrä että miksi vitus ne ei niinku sulattaisi tätä pulloa ja sit painaisi sitä uudestaan, että siinä lukisi se päivä, milloin se, tiedättekö, se juoma on tehty, eikä se pullo. Ja sit siellä on tämmönen light beer. Ja tää on vuodelta 91, eli tää on 33 vuotta vanha. Mutta joo, tosiaan, mä vähän toivon, että nää ei ois helvetin arvokkaita, jos nää jättäis avaamatta. Koska näähän periaatteessa vois olla, nää on semi vanhoi, avaamattomia alkoholijuomia. Mut me servataan yhteiskunta, me avataan nää ja me maistetaan näitä. Tää on se niinku suuris tunti, mitä mä aion tehdä. Mä en kyllä kehtaa kauheesti tätä juoda. En mä tähän varmaan kuole, mutta tää on aika helvetin vanhaa. Kysymys kuuluu kans, että haiseeks tää vielä lonkerolle ja haiseeks toi kalja vielä kalja. Mutta joo, katsotaan jos saatais tää auki tästä näin. Vittu, mä en haluis näitä mun syliä. Mä väännän sen loppuun tossa. Tää on ihan vitun tiukaskin. Noni. Korkki is off. Just. Tää on pro youtuber taktik. Käsi taakse, nyt se tarkentaa. Tosiaan, siinä se nyt on. Tää haisee siis ihan lonkerolle. Siis ihan niinku... Ihan niinku ois kaupasta hakenu. Mä pistin tän kans jääkaappiin, niin tää on kylmää. No, jolo vaan. Oispa tässä mulla niinku verrattavana oikeeta lonkeroa, tai no, tääkin on oikeeta lonkeroa, mutta tää on vitu vanhaa, mut tää kyllä kans maistuu niinku ihan hyvältä. Niinku mä en tiedä, tossa on ehkä vähän tommonen niinku jälkimaku. Mä en rehellisesti muista, että se saattaa olla oikeassakin lonkerossa. Mä en tiedä, miksi mä sanon koko ajan oikeassakin lonkerossa. Tää on oikeeta lonkeroa. Ja sit onhan ne voinut muuttaa sitä reseptiä kans jossain vaiheessa. En tiedä. Mut. Niinku ei tää maistu silleen, että ois niinku välittömästi niinku pilaantunut. Että ois niinku mennyt vanhaksi. Tää maistuu ihan hyvältä. Niinku, jos mulle tarjottais tätä nestettä, mitä tässä pullossa on semmosessa uudessa lonkerotölkissä, niin en mä tietäis, että tää on 35 vuotta vanha. No, sit seuraavaksi tää. Tää on ihan vitun iso kysymysmerkki oikeesti. Tää on ollut kokemus. Tää oli kans tosi likanen tää tölkki. Mä en muista, mistä vitusta tää löytyi, mutta oli aika vitun törkynen. Näin se korkki napsahti auki. Noni, tää kyllä haisee ihan oluelle. Tää haisee tosi vahvalle oluelle, vaikka tässä lukee light beer. Mä haluan nähdä, minkä väristä tää on, siksi mulla ei ole lasimukei, niin mulla on lasipurkki. Kattokaa sitä. Ton näköistä nestettä. Tää on saattanut mennä pilalle, että mä en oikein tiedä. Katotaas. Jolo vaan. Tää on ihan vitun pahaa. Tää on kyllä varmaan mennyt pilalle, joo. Tää on kyllä ihan... Hyi helvetti. Siis ihan semmonen jäätävä karvas jälkimaku, mut mä en tiedä miltä maistuu Sinetsprysk light beer. Niinku en mä tiedä miltä tän kuuluis maistua. Niin mä en tiedä onko se pilalla vai maistuuko se vaan tältä. Koska siis mä voisin kuvitella, että joku olut vois maistua tältä. Et se ei oo niinku selvästi niinku silleen pilalla. Valmistettu Alkon luvalla. Joo, en mä tiedä. Toi oli mielenkiintoinen kokemus. En mä nyt tiedä, mitä tähän pitäisi sanoa. Vähän yllätti mua, että niinku miten niinku normaalilta nää maistuu. Mut jos nää on aina ollut kiinni, niin en mä tiedä meneeks näin tämmöset alkoholijuomat pilalle. Et jos on tosi vahvaa viinaa, niin sehän nyt ei mene mitenkään niinku pilalle, kun ei siellä voi mikään home elää, kun se on niin myrkyllistä. Mutta en mä tiedä. Tykätkää jos tykätytyttää, tilatkaa jos tilatututtaa ja tilatkaa tarroja osoitteesta jusunbalsit.com, koska sitten meitsi saa rahaa ja voi tehdä niinku lisää videoita ja silleen.